I'm Sir Damien Fairchild. In today's episode of Polar Wildlife, we're gonna meet one of the most fantastic creatures on the face of the earth, namely the polar monkey. Polar monkeys are considered to be one of the most docile animals on the face of the earth. But in reality, they are not. They are fierce and dangerous creatures not to be tangled with in any shape or form. So join us now on this very special episode of Polar Wildlife, the polar monkey. Damien Ryhminen ovat matkustaneet pohjoiseen, napapiirin tuolle puolen. Sir Damienin tarkoituksena on kerätä tietoja ja löytää visuaalisia reviiritapoja vähän tunnetusta pohjoisen pakkasapinasta. Harvinaista pakkasapinasta löydettiin ensimmäisen kerran todisteita vuonna 1939 saksalaisen jääkärijoukon ammuttua eläimen luullen tätä ahmaksi. Tiedemiehet ovat tutkineet eläintä epämääräisten valokuvien sekä paikallisten kertomuksien perusteella, ja yleisesti luullaankin, että pakkasapina on säyseä erakkomainen kaarnaa ja jäkälää syövä kädellinen. Sir Damien ei ole samaa mieltä. Hän on tutkinut eläintä jo 10 vuotta ja on alkanut epäillä, että eläin on vaarallisempi kuin aluksi epäiltiin. Teoreettisten todisteiden loputtua Sir Damien on päättänyt kasata retkikunnan ja suunnistaa eläimen kotiseudulle. Ryhmän matka etenee Sallavuorelle, joka on eläimen todennäköisin asuinpaikka. Eläimen reviiri on korkealla isompien petoeläinten ulottumattomissa, mistä johtuen eläin on ravintoketjun huipulla. Sir Damien Ryhminen löytää todisteita muinaisista uhrialttareista, jotka on rakennettu paikallisten toimesta. Pakkasapina on pidetty jumalhahmona, jolle ravintoa uhrattaessa taataan hyvä satokausi keväällä. Paikallinen ihmisasutus pysyy etäällä pakkasapinasta, koettaen olla järkyttämättä herkkää tasapainoa reviirikäyttäytymisessä. Muutenkin paikallisilta udeltaessa on eläimestä vaikea saada hyödyllistä tietoa. Ryhmä valmistautuu nousemaan Sallavuorelle aamun koitteessa. He eivät vielä tiedä, että yöllä heitä koetellaan suurella tragedialla. The polar monkey was here tonight. At our base camp. That's really extraordinary. It doesn't usually tuntenut reviirinsä uhatuksi ja hyökännyt retkikunnan leirille. Täysin valmistautumattomina ryhmä yllätettiin täysin ja pakkasapina surmasi lähes koko ryhmän. Henkiin jäi ainoastaan Sir Damien sekä hänen assistenttinsa Jennifer Turk, jonka pakkasapina on vienyt mukanaan pesäänsä. I think Philippa's going home. So I think it took Jennifer to its nest. Sir Damienillä on vain niukasti aikaa pelastaa assistenttinsa joutumasta pakkasapinan aamupalaksi. Hänen on mentävä eläimen pesimäpaikalle. I'll go find Jennifer in the morning. I hope she's all right. This is really something else. I have never ever seen anything like this. So I hope Jennifer's okay. Seuraavaa kohtausta emme suosittele herkille katsojille. Se voi sisältää järkyttävää materiaalia. Sir Damien asensi 3 kameraa pesän lähelle, ennen kuin hän itse lähestyy vihjeitä Jenniferin kohtalosta. Jennifer! Jennifer! No! Jennifer! I'm coming! Hold on! Jennifer!
Jennifer! Jennifer! Jennifer! Are you alright? Jennifer! Jennifer! I'm here! Jennifer! Oh my... No! No! Jennifer! Jennifer! Oh, God.